mä oon MC Late Night Herman. Mä oon tuolta Suomen Bronxista, Kansasta kotoisin. Mä oon räppäri, mä oon semmonen... Mä tykkään itse oikeastaan sanoa sanaa räppäri, että se on mun mielestä semmoista niinku... Kun mä esiinnyn, niin se on niinku semmoista audiovisuaalista liikettä oikeastaan. Et ei se... En mä tykkää puhua siitä niinku minä räppinä tai niinku semmoisena. Se on niinku... Mä oon esiintynyt. Silloin kun mä synnyin vuonna 94, niin Näästi Nääs oli just julkaissut sen hip-hopin uraa uurtavan levyn niinku... Edelleen näihinkin päiviin asti se on mun mielestä hip-hopin niin kuin kulmakivi. Se on yksi tärkeimpiä levyjä, mitä mä oon ikin kuullut. Faijahan skippasi silloin sitten synnytyksen. Se lähti Jenkkeihin hakemaan sitä levyä. Kato, kun siihen maailman aikaan Ysärillä, kato, kun Jenkeissä jos julkaistiin jotain musahommia. Niin siinähän kesti hyvin pitkiä ajanjaksoja ennen kuin me saatiin ne tänne Maxi Marketin levylaariin. No, siellä oli... Synnytys käynnistyi näin. Faija oli Jenkeissä hakemassa sitä levyä. Homma meni ihan klaaristi, just niin kuin pitikin. Ja sit kun me oltiin mutsinkaan niin kuin pääsemässä kättäriltä lähteä kotiin päin, niin Faija soittaa, niin kuin, että kuuli, että se oli autossa. Että hei, mä oon nyt lentokentältä tulossa taksilla, että mähän tuun poimittajat kyytiin. Mutsi ei sit jälkeenpäin kertonut, että kuuli niin kuin 100 metrin päähän, kun se ajosi. Ja niin hirveä jumputus näin. Ja, taksia jo pihaan, niin siellä se istui etupenkillä, pää nyökkäs vaan ja autosta kuulee, että represent, joo! Ja mutsi kertoi semmoisen story, että kun se nosti mut siihen siinä kantokopalla, siihen taksiin kyytiin, niin heti kun kuului eka biitti, eka osuma kun tuli sieltä se biitistä, niin meikä siinä niin näin istuin kantokopassa ja alkoi heti pää nyökkäs suoraan biitti. Että niin, et on se syntymästä asti tavallaan. On ollut noin musahommat hyvin lähellä sitä. Ekat niinku räppihommathan me väännettiin tarhan pihalla jo. Kun mä olin koko nuori ikäni istunut keinutuolissa ja kuunnellut, kun jenkit tuottajat puskee biittiä näin. Niin kyllähän mä, kun mä kävelin tuolla, niin sano tarhan tädit, kun mä kävelin tarhan pihalla. Et se on ihme, kun se vaan nykii se äijä. Kun se niinku koko ajan vetää pää biitis näin, niin me vedettiin siellä akapellaa siellä tarhan pihan nurkas kato äijien kanssa. Heitettiin siellä ekoi riimeä syljettiin ja näin poispäin. Et silloin sitä tosiaan, no ei sitä nyt mitenkään vakavasti voinut ottaa, mutta se oli semmoista niinku nuorten semmoista hassuhauskaa hiphoppailua, niin kuin sanotaan. Ei siinä sen kummempaa, mutta niin nämä ekat ammattimaiset hommathan me sitten väännettiin tuolla yläaste musaluokassa, kun meidän musamaikka MC Busta Beat oli se oli käynyt opiskeluaikoinaan, niin vuoden tuolla Jenkkiläsvaihdossa oli ollut Harlemin yliopistossa, niin sen toi DJ Premierin pikkuserkkuhan oli sille opetellut sitten. Se oli vienyt se himaa, näyttänyt vähän MPC:ltä, miten tämä homma toimii. Ja ne oli siellä vanhoin funkki ja soulilevyä fiilistellyt vaan menemään. Ja niinku, sämplänyt sieltä niinku ihan tykkibiittejä. Mä oon joskus kuullut niitä, niin ne on erittäin OG-kamaa. Niinku, se oli mulle... Niin se sitten soitteli siellä musan tunnin välillä. Se vaan katsoi, näytti meille, että kuunnelkaa ja näin vittu tehdään hip-hoppia. Eli nythän mulla on ollut niinku ihan siis onni ja kunnia päästä tässä näin, että MC Ice-T pyysi mua semmoiseen sen yhtyeeseen kuin Ice-T and the Dogs. Siinä on minä, itse Ice-T, jos meillä on tuottajana toi Iceberry. Länsi-Helsingin Bronxista, eli tuolta Kansasta kaikki tunnetaan toisemme. Ja nuoresta asti fiilistelty hip-hoppia ja näin poispäin. Ice-T sitten lähti vähän se ura lentoon siinä aiemmin kuin meikäläiselle. Mutta onneksi se nyt palasi juurilleen takas, back to the roots. Ja näin poispäin. Respect your streets. No. And the hood. Mä teen tätä musiikkia vaan itteni vuoksi. Rakkaudesta laji. Toki. No tietenkin kyllähän sitä kaikki halus varmaan keikalla. No siihen asti sit,
väännetään, kun eka keikka saadaan. Toivottavasti tulee pian.